Venäjä julisti eilen liikekannallepanon, jolla se pyrkii jatkamaan sotaansa Ukrainassa. Tänään Rajavartiolaitos ilmoitti Suomeen saapuvan liikenteen vilkastuneen. Hallitus on väittänyt tehneensä venäläisten viisumin saannin hankalaksi. Tämä ei pidä paikkaansa. Tässäkin kuussa on venäläisille myönnetty yli 8000 viisumia. Viikossa heitä on saapunut maahan kymmeniä tuhansia, iso osa turistiviisumilla. Kun al-Holin ISIS-äideillä oli kiire Suomeen, niin kyllä etsittiin kaikki porsaanreijät konsulilaista heidän tuomiseksi. Venäläisten kohdalla on kierrelty ja kaarreltu lakiin vedoten, ettei edes turisteja voi pysäyttää. Suomi on viimeinen maaraja, josta venäläiset vyöryvät EU-alueelle. Pääministeri Marin, tässä ei ole kysymys yltäkylläisistä lomamatkoista, vaan turvallisuusuhasta. Lopettaako hallitus venäläisten turistiviisumien myöntämisen välittömästi? Ja pääministeri Marin, olkaa hyvä. Niin, arvoisa puhemies, tätä kattavasti käsiteltiin viime viikolla, ja mielestäni eiliset uutiset tästä osittaista liikekannallepanosta ja Putinin viestit kyllä aiheuttavat sen tilanteen, että mielestäni suomalaisten turvallisuusviranomaisten on syytä nyt tässä muuttuneessa tilanteessa tehdä uudelleen arviointia, muodostaako nämä ihmiset minkälaisen kansallisen turvallisuusuhan ja riskin, ja sen pohjalta me voisimme sitten tehdä myös päätöksiä, viranomaiset voisivat tehdä päätöksiä liittyen näihin Schengen-viisumeihin, jotka eivät siis ole Suomen myöntämiä, vaan muiden maiden myöntämiä viisumeita. Tällä hetkellä myös ulko- ja sisäministeriössä selvitetään kansallista lainsäädäntöä, millä tavalla me voisimme omalla lainsäädännöllä estää ihmisiä tulemasta maahan, erityisesti mikäli nämä turvallisuusriskit nähdään sellaisiksi, että niihin pitää reagoida. Ja hallitus on tänään viimeksi tätä asiaa hyvin kattavasti virkamiesten kanssa käsitellyt, ulkoministeriön, puolustusministeriön, sisäministeriön virkamiesten kanssa, ja kuullut informaatiota siitä, millä tavalla tämä muuttunut tilanne nyt vaikuttaa tähän kokonaisharkintaan, ja meillä on valtiojohdossa mahdollisuus tätä asiaa hyvinkin pian käsitellä. Ja nyt pyydän niitä edustajia, jotka tästä aiheesta haluavat esittää lisäkysymyksiä, nousemaan seisomaan ja painamaan sitä V-painiketta. Edustaja Junnila saa jatkaa. Arvoisa puhemies, hallituksesta on todettu maahan tulevien venäläisten muodostavan vain moraalisen ongelman. Ettekö todella näe turvallisuusuhkaa? Varusmiesliittokin ihmettelee, kuinka Suomi ei saa rajoja kiinni, vaikka Baltian maat ja Puola ovat siinä onnistuneet ilman Euroopan unionin moitteita. Kyselyjen mukaan suuri osa suomalaisista on itärajan sulkemisen kannalla, mutta valtiojohto ei ole sitä vielä ymmärtänyt. Meillä on, kiitos perussuomalaisten, nyt rajalait, joilla itäraja voidaan sulkea laajamittaisen maahantulon edessä. On syytä olettaa, että paine kasvaa Suomen Venäjän vastaisella rajalla niin kauan kuin hallitus pitää auki Putinin portin Eurooppaan. Sisäministeri Mikkonen, onko hallitus valmis sulkemaan itärajan? Kyllä vai ei? Suomalaisten enemmistön kanta on selkeä. Raja kiinni ja viisumit seis. Ministeri Mikkonen. Arvoisa puhemies, kuten eilen kuulimme uutisia, niin tiedämme, että Venäjän liikekannallepano varmasti aiheuttaa tilanteessa muutoksia. Kuten pääministeri äsken kertoi, niin myös turvallisuusviranomaiset seuraavat asiaa tarkasti ja informoivat ja varautuvat erilaisiin tilanteisiin. Me olemme todellakin aiemmin halunneet etsiä EU-tasoista ratkaisua siihen, miten turistimatkailu Venäjältä ja Suomen läpi voitaisiin estää, mutta koska näyttää siltä, että EU-tasoista ratkaisua ei ole näköpiirissä, niin haluamme toimia tässä itse. Ja sen takia kansallisesti nyt etsimme niitä ratkaisuja, joilla voimme estää tilannetta. Se, että todellakin nyt rajan yli eilen tuli enemmän väkeä kuin normaalisti keskellä viikkoa, ja uutiset Venäjältä kertoo, että kaiken kaikkiaan venäläiset yrittää pois maasta, itse asiassa valtaosa nimenomaan sinne maahin, mihin ei viisumia tarvitse. Me varaudumme myös siihen, että meidän rajallammekin mahdollisesti liike lisääntyy, ja tähän Rajavartiolaitos on valmistautunut. Näin, ja myös kokoomuksen eduskuntaryhmä sekä kristillisdemokraattien eduskuntaryhmä ovat ilmoittaneet tämän saman kysymyksen omaksi kyselytuntiaiheeksensa, joten edustaja Kopra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies,
Pari viikkoa sitten EU-komissaari Ylva Johansson ja sisäministeri Mikkonen vierailivat Nuijamaan raja-asemalla. Ministeri tuolloin tiedotti pontevasti Suomen viisumilinjan tiukentuvan kyseisen viikonlopun aikana. Komissaari ilmoitti komission jäädyttävän venäläisten turistiviisumit kokonaan. Tästä on nyt yli 2 viikkoa aikaa ja liikenne sen kuin vain jatkuu. Tuhannet turistit ylittävät rajan päivittäin. Nyt ministeri Haavisto on ilmoittanut, että valmistelutyö turistiliikenteen rajoittamiseksi käynnistetään. Arvoisa pääministeri, viikko sitten kokoomus vaati turistiviisumeiden jäädyttämistä. Tuolloin totesitte, ettei ole juridista selkänojaa, jolla pystyisitte kieltämään Schengen-viisumeita matkustamisen Suomeen. Onko nyt sitten siis sellainen selkänoja tai lakipykälä yhtäkkiä löytynyt? Milloin turistiliikenne rajan yli loppuu? Tapahtuuko se ennen viikonloppua, ensi viikolla vai ensi vuonna? Pääministeri Marin. Niin, arvoisa puhemies, tämä juridinen kokonaisuus on aivan sama kuin viikko sitten. On syytä erottaa 2 eri asiaa. Suomen myöntämät viisumit turistiviisumeiden osalta. Me olemme jo hidastaneet lupaprosesseja, me olemme hidastaneet tätä kokonaisprosessia sillä tavalla, että viisumeita myönnetään paljon vähemmän kuin aikaisemmin. Nämä ovat ne toimet, mitä olemme jo kesällä ottaneet käyttöön, mutta sitten eri asia nämä Schengen-viisumit, jonka puitteissa ihmiset voivat käyttää Suomea kauttakulkumaana ja edelleen matkustaa Suomesta muualle. Ja tähän kokonaisuuteen me myös haemme ratkaisua, ja mielestäni tilanne on muuttunut siinä mielessä eilen, että eilen me olemme kuulleet uutiset tästä osittaista liikekannallepanosta. Me tiedämme, että se aiheuttaa painetta entistä enemmän matkustamiseen Suomen kautta. Mielestäni tässä tilanteessa on varsin perusteltua turvallisuusviranomaisten tehdä uutta arviota siitä, minkälaisen riskin nämä matkustavat ihmiset aiheuttavat Suomelle, aiheuttavat esimerkiksi Suomen kansainvälisiin suhteisiin, pyritäänkö vaikkapa tätä kautta kiertämään sitten pakotteita. Ja valtiojohto tulee tätä asiaa käsittelemään. Hallitukselta ei tahtoa puutu. Me haluamme tähän tilanteeseen puuttua. Edustaja Kopra, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, tämä Suomen toimettomuus turistivirran tukkimiseksi on kyllä pantu merkille maailmalla. On noloa, että EU:n yhteisen itärajan heikoin lenkki onkin Suomi. Se on jatkanut turistiviisumien myöntämistä venäläisille ja päästänyt venäläisiä itärajan yli Eurooppaan. Hallitus, oletteko te pohtineet sitä, miltä ukrainalaisista tuntuu se, että jopa sotarikoksiin syyllistyneet venäläiset sotilaat voivat matkustaa Suomen kautta lomalle Eurooppaan? Miltä mahtaa Suomeen saapuneista ukrainalaisista tuntua se, kun venäläiset turistit ilakoivat Helsingin kaduilla? Kysynkin pääministeriltä, millaista päätöstä hallitus nyt sitten valmistelee? Kyllä teillä pitää olla tarkempi tieto. Onko todella niin, että raja hyökkäyssotaa käyvän Venäjän kanssa pysyy kuitenkin toistaiseksi vielä auki? Ja pääministeri Marin. Arvoisa puhemies, aivan kuten viikko sitten kerroin, aivan kuten kesällä kerroin, kerron saman viestin tänään. Hallituksella on vahva tahto siihen, että tähän tilanteeseen saadaan ratkaisu niin, että turistiviisumeilla ihmisten tulo loppuu. Myös Schengen-viisumeilla ihmisten tulo ja kauttakulku Suomen kautta loppuu. Mutta ei ole suinkaan niin, kuten täällä väitetään, että Suomi olisi Euroopan heikko lenkki. Päinvastoin. Me olemme jo rajoittaneet viisumien myöntöä merkittävästi. Moni Euroopan maa ei näin ole tehnyt, ja sen vuoksi näillä Schengen-viisumeilla Suomen kautta pääsee kulkemaan. Tässä on kyse siitä, voivatko viranomaiset arvioida, muodostavatko nämä ihmiset turvallisuusriskin. Tässä suhteessa tilanne ei ole muuttunut viikon takaisesta. Viranomaiset ovat edelleen se taho, jonka tämä arvio voivat tehdä, mutta eilen tilanne muuttui tämän liikkeelle kannallepanon suhteen, ja mielestäni nyt on perusteltua viranomaisten arvioida tuota omaa arviota tilannekuvaansa uudestaan. Hallitus on viimeksi tänään tätä asiaa käsitellyt ulkoministeriön, puolustusministeriön ja sisäministeriön kanssa, ja me tulemme tämän asian osalta työtä jatkamaan ja hyvinkin pian pitämään tästä tilanteesta lisää päätöksentekokokouksia. Ledon Östman. Arvoisa puhemies, viikko on kulunut ja tänään Venäjän sota Ukrainassa on kestänyt 210 päivää. 210 päivää sotaa, kuolemaa ja kärsimystä. Kiitos ukrainalaisille siitä, että he ovat olleet ja ovat edelleen valmiita taistelemaan isänmaansa puolesta valtavista uhrauksista huolimatta. Samalla he taistelevat demokratian, ihmisoikeuksien ja kansalaisvapauksien puolesta koko Euroopassa. Maanantaina Haminaan saapui Coral Energy-tankkeri, joka oli lähtenyt Venäjän Vysotskista ja lastattu venäläisellä kaasulla.
Hallituksella on tällä kaudella ollut aikaa tuoda lukuisia ideologisia lakihankkeita eduskuntaan, mutta 210 päivän sodan jälkeen itäraja on edelleen auki venäläisille turisteille. 210 päivän sodan jälkeen Suomi ostaa vielä kaasua Venäjältä. Hallitus pohtii, on pohtinut nyt viikon ajan, mutta haluamme vihdoinkin vastauksen, milloin itäraja suljetaan laajamittaisesta maahanmuutosta ja milloin kaasuostokset näin, Venäjältä loppuu. Täyttynyt. Kahden talvisodan aika. Ja siellä ministeri Mikkonen. Arvoisa puhemies, on hyvä muistaa se, että kuten tässä on tullut esille, että viranomaiset koko aika seuraa ja päivittää turvallisuusarvioitaan, ja niiden pohjalta me voimme toimia. On hyvä myös muistaa, että rajan yli tuleva liikenne, siellä on myös paljon muutakin kuin turistiliikennettä. Mutta se, että me haluamme nimenomaan puuttua nyt venäläisiin matkailijoihin ja estää heidän tuloansa Suomeen tai käyttää Suomea läpikulkureittinä, niin se on tärkeää, ja sen eteen me teemme työtä. Edustaja Kopra viittasi näihin komissaari Johanssonin suosituksiin EU-maalle. Me olisimme todella toivoneet, että kaikki EU-maat olisivat ottaneet nuo suositukset käyttöön ja tiukentaneet viisumipolitiikkaansa, niin kuin Suomi teki. Se olisi ollut merkittävä ratkaisu tässä asiassa, mutta koska valitettavasti näin ei ole käynyt, vaikka Suomi on moneen kertaan nostaneet nimenomaan nämä turistiviisumit myös pakotelistalle, niin nyt me haemme niitä kansallisia ratkaisuja. Edustaja Halla-aho. Arvoisa puhemies, kuten edustaja Junnila totesi, lainsäädäntöä oltiin kyllä valmiita venyttämään ja tulkitsemaan luovasti silloin, kun Suomeen haluttiin tuoda kalifaattiin lähteneitä islamisteja Al-Holin leiriltä. Nyt pitkälti samat virkamiehet ja samat ministerit kertovat, että Suomi ei voi toimia moraalisesti oikein eikä suojella omaa turvallisuuttaan, koska pykälät estävät sen. Kuitenkin kaikki muut Venäjän rajanaapurit tulkitsevat samoja pykäliä toisella tavalla, eikä edes komissiolla ole ollut asiaan huomauttamista. Jos Suomella ei ole uskallusta lopettaa viisumien myöntämistä ja evätä maahanpääsyä nykyisiltä viisuminhaltijoilta, asiahan voitaisiin ratkaista myös käytännön toimilla, esimerkiksi sulkemalla koko Pietarin konsulaatti ja Kaakkois-Suomen raja-asemat. Niiden auki pitäminen ei liene kenenkään ihmisoikeus. Huomautan, että naapurimaamme suorittaa liikekannallepanoa ja on puolustusministerinsä sanojen mukaan sodassa ei Ukrainaa, vaan länsimaita, siis meitä vastaan. Näin, ja pääministeri Marin. Ja arvoisa puhemies, Al-Holin tilanteessa oli kyse suomalaisista lapsista. Ja mielestäni oli täysin oikein, että me pyrimme auttamaan nämä suomalaiset lapset takaisin tänne kotimaahan ja seisoo niiden päätösten takana. Mitä tulee muihin maihin, Baltiaan, Puolaan, on sekin todettava, että ei suinkaan ole niin, etteikö sinne tälläkin hetkellä tulisi ihmisiä viisumein. Heillä on erilainen lainsäädäntöpohja, mitä he käyttävät, mutta edelleen myös näihin maihin rajan yli tulee ihmisiä, vaikka uutisointi aiheesta on ollut eri suuntaista. Tunnistan kolme kokonaisuutta tässä raja- ja viisumikysymyksessä. Yksi on se, millä tavalla Suomi myöntää viisumeita. Tätä prosessia me olemme hidastaneet. Edelleenkin voimme hidastaa. Hallitukselta ei tässä suhteessa tahtoa puutu. Toinen kysymys liittyy näihin Schengen-viisumeihin, eli millä tavalla me voimme estää ihmisiä, joilla on jonkin muun Schengen-maan viisumi tulemasta maahan. Ja tämä ei ole laisinkaan yksinkertainen kysymys, vaan tähän liittyy esimerkiksi tämä viranomaisten arvio näistä riskeistä, turvallisuusuhasta, ja hallitus ei oikeusvaltiossa voi mennä viranomaiselle sanomaan, että teidän pitää tehdä näin tai teidän pitää tehdä näin. He käyttävät itsenäistä harkintaa. Ja kolmas kokonaisuus liittyy tähän rajaan, ja tätä kokonaisuutta paraikaa selvitetään sisäministeriössä yhteistyössä muiden ministeriöiden kanssa. Aikaraja ylitetty. Edustaja Häkkänen. Arvoisa puhemies, Venäjä käy veristä sotaa Ukrainan kansaa vastaan, ja läntinen yhteiskunta, Suomi mukaan lukien, on mukana asettamassa pakotteita ja antamassa taloudellista ja aseellistakin apua Ukrainalle. Ja Suomen pitää tässä rintamassa hoitaa myös oma tonttinsa kuntoon, ja siihen liittyy nämä turistiviisumit. Kun katsoo näitä hallituksen papereita toukokuulta, jossa on tehty päätöksiä, jossa on siis päätetty toukokuussa, että säilytetään viisumihakemusten vastaanottomäärät entisellä tasolla.
niin syntyy vähän semmoinen mielikuva, että tähän asiaan ei ole reagoitu riittävällä vakavuudella. Ja vasta kun kesällä syntyi julkinen paine, niin tehtiin jonkin verran rajoituksia elokuussa. Ja nyt kun on syntynyt lisää painetta, niin on sanottu, että jotain tehdään. Niin nyt kysyn pääministeriltä vielä, että onko varmasti niin, että hallituksella on oikeasti myös poliittinen tahtotila toteuttaa tämä turistiviisumien lakkauttaminen, koska oikeuskansleri on sanonut, että se on oikeasti mahdollista. Minkä takia hallituksella on toisenlainen linja? Pääministeri Marin. Arvoisa puhemies, kyllä hallituksella on poliittinen tahto ja hallitus on tässä asiassa erittäin yksimielinen. Pidän erittäin tervetulleena myös sitä, että oikeuskansleri on nyt antanut uusia arvioita ja uskon, että näihinkin nojaten me löydämme ratkaisuja. Tätä työtä paraikaa ministeriössä tehdään ja toivon, että tämä työ saadaan mahdollisimman ripeästi päätökseen. Edustaja Meri. Kiitos arvoisa puhemies. Tämä oli nyt mielenkiintoinen tämä vastauksenne, pääministeri. Sanoitte, että odotatte uusia arvioita. Lainsäädäntö on sama. Ulkoministeriön kansliapäällikkö Tanner sanoi elokuussa, että voimassa oleva lainsäädäntö ei mahdollista viisumien mitätöintiä. Se vaikuttaisi oikeusvaltion ja oikeusvarmuuden kannalta yhteensovittamattomalta nykylainsäädännön kanssa. Ja oikeuskanslerihan on tänään todennut, että on mahdollista vetää viisumit nollaan ja myös peruuttaa myönnettyjä viisumeita. Ja nyt tässä kyllä ihmetyttää se, että lainsäädäntö on koko ajan sama. Että onko tässä ollut silloin aikaisemmin poliittista ohjausta ja poliittisten tahtotilan puutetta? Nyt tämä tuntuu todella hämäräperäiseltä. Lainsäädäntö on sama ja tulkinnat vaihtelee vähän niin kuin joka päivä. Nyt suora vastaus, että miksi tämä tulkinta ei ole ollut jo elokuussa tämä sama, ja se, että mitä konkreettista aiotaan tehdä. Vedetäänkö ne nollaan ja mitä töidään nykyiset? Pääministeri Marin. Niin arvoisa puhemies, hallituksen tahto on ollut koko ajan sama. Se on ollut hyvin yhdensuuntainen se viesti, ja me olemme koko ajan sanoneet, että hallitus on valmis tekemään toimet, jolla me saamme tämän matkailun loppumaan. Niin Suomen myöntämien viisumien kuin Schengen muiden maiden viisumien osalta. Tässä tahdossa ei ole mitään epäselvyyttä. Oikeuskansleri on ollut eri vaiheissa tätä prosessia mukana, ja kyllä tervehdin näitä hänen uusimpia arvioitansa sillä tavalla ilolla, että nyt näidenkin puitteissa varmasti tätä kokonaisuutta pystytään ministeriöissä ja virkamiesten toimesta katsomaan uudessa valossa, mutta tätä työtä tehdään paraikaa, ja toivottavasti saadaan mahdollisimman ripeästi päätöksiä. Edustaja Orpo. Arvoisa puhemies, kun on lapsista puhuttu, niin tässä on ennen kaikkea kyse ukrainalaisista lapsista. Ja siitä, että siitä julmasta sodasta, mitä Venäjä käy, murhaten kansaa Ukrainassa. Siksi meidän pitää olla tässä yhteisessä rintamassa, toki myös oman turvallisuutemme tähden. Nyt tällä hetkellä, siis tällä hetkellä Suomen maarajoille ja maarajalle suuntaa yhä enemmän ja enemmän venäläisiä. Ja nyt pitää toimia heti. Ja nyt kun tämä tahto on siis hallituksessa löytynyt, niin nyt pitää löytyä se tie. Tie on joko se, että tulkitaan Schengeniä ja viisumilainsäädäntöä niin, että se rajakäytön se suljetaan. Tai sitten se, että kansallisen lainsäädännöllä se raja suljetaan. Jompaa kumpaa reittiä voi edetä. Oikeuskansleri on antanut hyväksyntänsä molemmille. Me haluamme nyt vain tietää, kun tämä tahto on olemassa ja tiekin on löytynyt, että milloin se raja saadaan kiinni. Yhtään päivää ei saisi enää hukata. Pääministeri Marin. Niin arvoisa puhemies, tätä tulkintaa esimerkiksi Schengen-säännöstöstä tai tästä turvallisuusarviosta, niin näitä päätöksiä tekevät viranomaiset. Ja kuten olen yrittänyt kuvata viime viikolla ja tänään, meillä me oikeusvaltiossa poliittinen hallitus ei voi mennä viranomaiselle sanelemaan sitä, miten viranomainen tulkitsee lainsäädäntöä. Me voimme omalta osaltamme edistää sen kaltaisen lainsäädännön käyttöönottamista, jossa annetaan viranomaisille enemmän selkänojaa, ja tämäkin on hyvin vahvasti viestitty ministeriöihin, että poliittista tahtoa ei puutu. Me annamme kaiken sen selkänojan ja tuen viranomaisille, ministeriöille, niin että tämä asia saadaan mahdollisimman nopeasti ratkaistua.
On myös todettava se, että Suomi on ollut erittäin johdonmukaisesti Ukrainan tukena. Me olemme toimittaneet aseellista apua, humanitaarista apua, taloudellista apua, olleet koko ajan systemaattisesti kaikkein kovimpien pakotteiden takana. Siitä Suomen hallitusta ei mielestäni ole kohtuullista syyttää, että me olisi Ukrainan ja ukrainalaisten lasten tukena. Edustaja Tuomioja. Edustaja Tuomioja, laitatteko mikrofonin päälle, niin kuulee yleisökin. Joo, herra puhemies. Minusta hallitus on toiminut tässä juuri niin kuin pitääkin, ja turistiviisumien määrää on radikaalisti vähennetty ja pyritty siihen, että Euroopalla olisi yhteinen linja. Mutta kun täällä nyt moralisoidaan, niin haluaisin kysyä myöskin sitä, että pidättekö te moraalisesti oikeana sitä, että sellainen henkilö, joka on rohkeasti Venäjällä kieltäytynyt tukemasta tätä hyökkäyssotaa ja jota uhkaa 15 vuoden vankeusrangaistus tai pahempi seuraus, että häneltä evätään mahdollisuus päästä turvaan jossain muussa maassa. Ja näitä ihmisiä on kuitenkin siellä olemassa ja heitä ei voi myöskään hylätä. Edustaja Tuomiojalla on puheenvuoro. Ja jos me jätämme heidät sinne, niin heidät voidaan pakottaa sotimaan Ukrainaa vastaan. Tätähän me emme tietenkään halua, ja eikä myöskään samalla linjalla olla tässä suhteessa kuin Viron ulkoministeri, joka on sanonut, että kieltäytyminen kansalaisvelvollisuudesta Venäjällä, eli sotaan osallistumisesta, hyökkäyssotaan osallistumista, ei olisi turvapaikan peruste. Näin, ja pääministeri Marin. Ja arvoisa puhemies, ajattelen hyvin samalla tavalla. Tämäkään kysymys ei ole mustavalkoinen. Me tiedämme, että Venäjällä on paljon toisinajattelijoita. Siellä on paljon esimerkiksi toimittajia. Siellä on ihmisiä, joilla on perusteltu syy pyrkiä pakoon Venäjältä. Ja sen vuoksi hallitus on jo kesällä linjannut mahdollisuudesta ottaa käyttöön humanitaarinen viisumi. Eli voitaisiin erottaa tästä turistiviisumista oma luokkansa humanitaarinen viisumi, jolla voitaisiin esimerkiksi näistä syistä tai vaikka perhesyistä sitten tulla maahan. Tätä työtä tehdään paraikaa, tätä selvitystyötä tehdään, ja toivon mukaan tässäkin mahdollisimman ripeästi pystyttäisiin etenemään, mutta ei ole tarkoituksenmukaista tietenkään se, että esimerkiksi Venäjällä olevat toisin ajattelijat, toimittajat tai muut tällaiset ryhmät, että heidät asetettaisiin tässä tilanteessa erittäin vaikea asema. Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, jos kesästä lähtien on ollut vahva tahtotila, mutta tähän mennessä ei ole tapahtunut mitään, niin mistä muusta se voi kertoa kuin kyvyttömyydestä ja johtajuuden puutteista? Kuka tätä maata oikein johtaa? Mutta jos on niin, että hallitus ei sitä rajaa kiinni saa, kysyn sitten pienempää yksityiskohtaa. Tuolla meillä Itä-Suomessa ostosmatkailu, venäläisten ostosmatkailu on kasvanut merkittävästi koronarajoitusten poistuttua. Tavaraa viedään rajan yli verovapaana, ruokaa viedään laatikoittain, siellä on oikein vientiin optimoituja Oltermannin laatikoita venäläisten ostettavaksi. Tein vähän aikaa sitten kirjallisen kysymyksen siitä, että millä tavalla tätä vientiä voitaisiin rajoittaa varsinkin ruokatavaran ja elektroniikan suhteen. Lähinnä vastaus oli niin, että toteutamme vain EU-pakotteet, emme enempää emmekä vähempää. Kysynkin, että jos hallitus ei kerran usko, että Suomi on itsenäinen maa, joka pystyy tekemään näitä asioita itse, niin mitä te aiotte edes tehdä EU:ssa, että näitä pakotteita saataisiin tiukennettua? Ministeri Mikkonen siellä. Arvoisa puhemies, Suomi on siis todellakin EU:ssa toiminut sen eteen, että saamme tiukemmat pakotteet, kuten pääministeri tuossa kertoi, ja sitä työtä me jatkamme, mutta esimerkiksi näiden turistiviisujen osalta niin olemme todenneet, että meidän täytyy nyt tehdä itse ratkaisuja, koska valitettavasti, riippumatta esimerkiksi komissaari Johanssonin suosituksista EU-maille, niin maat eivät ottaneet niitä käyttöön. Mutta rajalla on hyvä muistaa, että kun rajalle tullaan, niin täytyy olla asialliset matkustusasiakirjat. Viisumia haettaessa on jo henkilöstön turvallisuutta tarkkailtu. Ja siinä vaiheessa, kun tullaan, vaikka olisi viisumi olemassa, niin Rajavartiolaitos edelleen käy läpi me maahantulijat. Ja jos siellä on ihmisiä, jotka aiheuttaa turvallisuusuhkaa, niin heiltä evätään pääsy. Mutta sitten näiden pakotteiden osalta niin Tullin tehtävä on rajalla tutkia, ja Tulli tutkii, mitä ihmiset vievät tästä maasta, ja pidämme huolen siitä, että nimenomaisesti näitä pakotelistalla olevia tavaroita Suomesta ei saa viedä. Edustaja Harjanne. Arvoisa puhemies, Venäjän toteuttama osittainen liikennekannallepano kertoo paljon puhuvasti siitä, ettei Putinin hallinto arvosta ihmishenkiä pätkääkään.
Huonosti menevän järjettömän sodan rintamille tarvitaan epätoivoisesti lisää sotilaita. Samalla tyytymättömyys Putinin hallintoa kohtaan ja järjetöntä hyökkäyssotaa kohtaan kasvaa. Mielenosoittajia vangitaan, useita näkyviä hallinnon kriitikoita on kuollut epäselvissä oloissa. Karut uutiset rintamalta jäytävät venäläisten, myös asevelvollisten nuorten taistelutahtoa. Jokainen sodan vastustaja heikentää osaltaan Putinin agendaa, ja jokainen liikekannallepanoa pakeneva on pois hyökkäysarmeijan riveistä. Ukrainan kansa uskoo voittoon ja on näyttänyt, että se on vain ajan kysymys, kunhan vain länsimainen materiaalinen tuki jatkuu. Venäjän uudet toimet ja uhkailut eivät muuta sitä, että Suomen linja, järkähtämätön tuki Ukrainalle, on ainoa oikea linja. Kysynkin puolustusministeri Kaikkoselta, miten Suomi voi vahvistaa tukeaan Ukrainan taistelua itsenäisyytensä puolustamiseksi. Näin, ja ministeri Kaikkonen. Arvoisa puhemies, Suomi auttaa Ukrainaa monin tavoin, on auttanut ja auttaa jatkossakin. Tällä hetkellä olemme muun muassa koulutustukihankkeessa, jota vetää Iso-Britannia. Siellä suomalaisia sotilaita on kouluttamassa muiden maiden kanssa ukrainalaisille sotataitoja. Myös EU:ssa on samansuuntainen hanke vireillä ja tutkimme, voisimmeko osallistua mahdollisesti myös siihen. Lisäksi EU-tasolla haetaan malleja, joilla puolustusteollisuutta voitaisiin eri tavoin saamaan lisää vauhtia tähän apuun. Suomalainen puolustusteollisuus tekee hyvää työtä, sen minkä pystyy, mutta olen kutsumassa myös kotimaisen puolustusteollisuuden keskustelemaan siitä, että voisimmeko vielä jotenkin nopeuttaa prosesseja. Lisäksi Suomi on tähän mennessä antanut 8 pakettia puolustusmateriaaliapua Ukrainalle, ja olen laittanut valmisteluun myöskin 9. paketin, ja katson, ja se on hallituksen linja, että meidän tulee auttaa Ukrainaa niin kauan kuin tarvitaan. Edustaja Mykkänen. Arvoisa puhemies, tärkeää, että täällä tahto on sama Ukraina-asioissa ja toivottavasti myös hallituksen toimet ripeytyisivät, ettei olla aina viimeisinä Euroopasta. Tänään Porkkalan ulkopuolella on ollut tulessa öljytankkeri, joka vie Venäjältä Turkkiin öljyä, yli 100 miljoonaa litraa raakaöljyä, noin 60 miljoonaa dollaria tämän yhden vientikuljetuksen arvo. Ja on itse asiassa myös ympäristöongelma, että yhä eksoottisemmista merirosvolaivastoista on aluksia, jotka enemmän kuin vuosi sitten vievät öljyä täältä Suomenlahden kautta Venäjältä muihin maihin. Ja se on tietysti myös niiden ukrainalaisten lasten kannalta asia, joka rahoittaa Putinin sotakassaa. Se on se pääasiallinen syy, miksi he ovat pystyneet korvaamaan putkilla Eurooppaan tuotavan, myös Suomeen tuotavan öljyn myynnin tulot näillä Intiaan ja muualle. Turkki on yksi iso niin öljyn viennin laivoitse. Ja kysyisinkin tässä nyt erityisesti sisäministeri ja liikenneministeri toivottavasti ovat kartalla, että eikö me nyt pystyttäisi, jos EU:ssa ei saada kreikkalaisia varustamoita kuriin Itämeren maiden piirissä tekemään jotain sille, että täällä ei tankata venäläisellä polttoöljyllä merellä laivoja nyt ja täältä ei kuljeteta aikaan vaarallisella tavalla öljyä muille markkinoille. Sisäministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, monella tapaa tärkeä puheenvuoro. Siis ei vaan sen takia, että meidän täytyy tietysti huolehtia siitä, että tällaisia öljyonnetuksia ei tapahdu, ja siinä tietysti merivartiosto on tässä tilanteessa auttamassa, mutta myös siitä, että miten me varmistamme sen, että me pystymme estämään sen, että meille tulee ympäri maailmaa ja ehkä niin kuin näitä pakotteita kiertäen niin tällaisia lasteja. Ja tämä on vahvasti, niin kuin me tarvitsemme tässä EU:n yhteistä tahtotilaa, ja tämän eteen me teemme työtä, mutta voi olla, että eri asioissa, jos näyttää siltä, että EU:sta ei löydy sitä yhteistä tahtotilaa, niin meidän täytyy silloin ruveta miettimään myös jotakin omia ratkaisuja, mutta pakotepolitiikassa tietysti se vaikuttavuus tulee ennen kaikkea siitä, että suuri joukko yhdessä asettavat ne pakotteet. Ja siinä EU:ssa meidän täytyy onnistua, ja se on EU:n keino vahvistaa sitä, että me pystymme painostamaan Venäjää ja tukemaan Ukrainaa. Edustaja Savola. Arvoisa herra puhemies, on selvää, että tämä viisumiasia pitää ratkaista pian, ja kuten tässä keskustelussa joko kuulimme, on murto-osa, mitä näitä viisumeita tällä hetkellä myönnetään. Mutta herra puhemies, kyllä tämä Venäjän liikenne, osittainen liikekannallepano on vakava asia. Retoriikka on nyt koventunut huomattavasti, puhutaan ydinaseista, puhutaan sodasta, uhasta
länttä vastaan. Ja se totta kai huolestuttaa kansalaisia valtavasti. Puolustusvoimat ja puolustusministeri tietysti seuraa tilannetta ja luo jatkuvaa analyysiä tilanteesta. Kysyisin puolustusministeriltä, pitääkö kansalaiset olla huolissaan tästä tilanteesta? Mikä on Suomen puolustuksen valmiuden taso tällä hetkellä? Onko Suomen rajoilla nyt rauhallista? Puolustusministeri Kaikkonen. Arvoisa puhemies, Suomessa puolustusvoimat ovat hyvässä kunnossa ja suomalaiset voi luottaa kyllä puolustusvoimiimme ja viranomaisiimme. Tilanne lähialueella on vakaa, rauhallinenkin. Seuraamme tilannetta koko ajan. Tässä mielessä mitään välitöntä syytä huoleen Suomesta katsoen ei ole, mutta onhan se totta kai vakava paikka, kun Euroopassa käydään sotaa. Euroopan sydämessä käydään sotaa ja itänaapuri julistaa osittaisen liikekannalle panon. Ydinaseen retoriikka on löystynyt. Totta kai nämä on vakavia ja synkkiä aikoja, mutta teemme kyllä parhaamme ja voitavamme sen suhteen, että Suomi on turvassa. Ja tähän on tehty vielä puolustukseen totta kai merkittäviä lisäpanostuksia eduskunnan tuella. F-35-hanke, merivoimien uudet investoinnit, merkittävät lisäresurssit ja NATO-jäsenyyden hakeminen, jota prosessia olemme aika ripeästi edistäneet. Ja itse asiassa Espanjan senaatti eilen oli 27. maa, joka ratifioi Suomen jäsenyyden ja Ruotsin jäsenyyden. Eli paljon tehdään Suomen turvallisuuden eteen. Näin, ja nyt muistutan edustaja siitä vanhasta perinteestä, että oman puolueen ministereille ei mielellään kysymyksiä esitettäisi. Ja edustaja Rantanen Mari näyttää esimerkkiä tästä. Arvoisa puhemies, on kolme faktaa. Venäjä tappaa Ukrainassa, Venäjä on tehnyt liikekannallepanon ja Venäjä käy taistelua länttä vastaan. Nyt ihmisiä hämmentää se, että onko tarkoitus se, että nämä 300 000 ihmistä löytää ensin Suomeen, kun että Putin saa heidät sotaratsuiksensa. Ja tässä ei ehkä enää ole kysymys niinkään pelkästään viisumipolitiikasta. Tänään luin lehdestä, että Rajavartiolaitoksen kansainvälisen yhteistyön yksikön päällikkö Eversti Matti Pitkäniitty nosti esiin tämän rajavartiolain 16 pykälän, joka itse asiassa kesällä kovan väännön jälkeen tässä salissa muutettiin sellaiseksi, että se pitäisi toimia myös tämän tyyppiseen tilanteeseen. Niin kysyn nyt, että jos kerran viisumipolitiikkaa ei pystytä nopeasti uudistamaan, niin milloin te aiotte käyttää rajavartiolain 16 pykälää ja sulkemalla rajan Venäjälle? Näin, ja ministeri Mikkonen. Arvoisa puhemies, 300 000 ihmisen mahdollinen pakeneminen Venäjältä siksi, että he ovat osittaisen liikekannallepanon kohteita, niin me tiedämme, että niitä reittejä, mistä Venäjältä paetaan, niin ne on näinä päivinä olemme nähneet, että ennen kaikkea paetaan niihin maihin, mihin ei tarvitse viisumia. Suomi ei ole se ensisijainen kohde, mutta on mahdollista tietysti, että myös tänne meille tullaan hakemaan turvaa. Ja siinä tapauksessa tietysti aina käsiteltäisiin nämä turvapaikkahakemukset niin, että katsotaan se yksilöllinen peruste, onko sellaista. Mutta sitten tähän rajavartiolain käyttämiseen. Siinä on todella mahdollista rajoittaa rajaliikennettä silloin, kun vakava uhka kohdistuu kansalliseen turvallisuuteen, yleiseen järjestykseen tai kansanterveyteen. Ja tietysti tämmöisen vakavan uhan määritelmä on sitten viranomaisten asia, että milloin ollaan tämän tyyppisessä tilanteessa. Mutta kuten tässä on monta kertaa sanottu, niin me etsimme näitä eri keinoja, että miten näin tähän tilanteeseen voidaan puuttua. Aika on täyttynyt. Edustaja Valtonen. Arvoisa puhemies, pääministeri sanoi, että eilinen muutti kaiken. Kuitenkin jo viime keväästä asti on spekuloitu sillä, että Venäjä mahdollisesti käynnistäisi liikekannallepanon. Kysyisinkin teiltä, pääministeri, että pitääkö paikkansa, että oikeuskansleri olisi suositellut hallitukselle jo elokuussa sitä, että lähtisitte valmistelemaan kansallista lainsäädäntöä maahantulon rajoittamiseksi. Ja jos näin on ollut, niin kuka on tehnyt päätöksen, että ette etene tässä asiassa? Onko tämä ollut TP-UTVAssa kenties, vai onko se hallituksen oma päätös? Ja toistaisin vielä kysymyksen suomalaisten puolesta, että
milloin aiotte saada tämän lainsäädännön voimaan, tai ainakin sen, että tosiasiassa turistiviisumeita ei myönnetä ja että venäläiset ei viisumein pääse Suomeen? Olkaa hyvä, pääministeri. Arvoisa puhemies, en sanonut, että eilinen muutti kaiken. Sanoin, että tilanne eilisen jälkeen on muuttunut. Ja mielestäni se on muuttunut siltä osin, että Venäjä on julistanut osittaisen liikkeelle kannalle panon. Tämä aiheuttaa mahdollisesti aivan uudenlaista painetta myös Suomen rajoille, ja sen takia mielestäni on syytä myös tarkastella tätä rajalainsäädäntöä, mihin täällä tänäänkin on viitattu, ja ulkoministeriö ja sisäministeriö yhteistyössä muiden tahojen kanssa tätä kokonaisuutta arvioi. Kesällä me teimme päätöksiä siitä, millä tavalla me voimme hidastaa esimerkiksi näiden viisumeiden myöntämistä, sitä kautta tiputtaa ihmisten määrää, jotka tänne tulevat uusilla viisumeilla. Kokonaisuuden osana totta kai me tarkastelemme myös sitä, mitä tehdään näille jo olemassa oleville viisumeille. Mielestäni on syytä alkaa myös käsitellä näiden viisumien poisottamista, sitä kautta kenties enemmänkin ruuhkauttaa tuota uusien viisumien myöntöä, ja sitten tämä Schengen-kokonaisuus on oma kokonaisuutensa. Mutta jo kesästä asti näitä lainsäädäntömahdollisuuksia on selvitetty, näiden eteen on tehty töitä, tätä työtä tehdään yhteistyössä monien ministeriöiden välillä. Tämä kokonaisuus on hankala ja mutkikas, ja mutta hallitukselta ei tahtoa asiassa puhuta. Päättynyt. Edustaja Honkasalo. Arvoisa puhemies, nyt kun hallitus rupeaa valmistelemaan kansallista lainsäädäntöä, on tärkeää varmistaa, että noudatamme edelleen oikeusvaltioperiaatetta ja kansainvälisiä velvoitteita. Näiden pitää kantaa myös kriisien vallitessa. Voi olla, että tämä kriisi vielä tästä pahenee. Samalla pitää varmistaa se, että sotaa vastustavat ja Putinin hallintoa vastustavat, että heille on tarjolla turvallisia reittejä. He usein nimenomaan tulee turistiviisumeilla, koska tämän humanitaarisen viisumin riski on se, että se leimaa heidät venäläisten viranomaisten silmissä. Olisin kysynyt hallitukselta, että nyt kun tämä viisumikeskustelu käy todella kuumana, eikä ole niin vastuullista aina, ja ylilyöntejä esiintyy, ja on paljon Suomen venäläisiä lapsia ja nuoria, jotka tätä keskustelua seuraa. Miten huolehditaan siitä, ettei me osallistuta tämmöisen venäjävihamielisen asenneilmapiirin kiristämiseen? Tutkimukset jo osoittaa, että asenteet ovat kiristyneet huomattavasti, ja meillä on poliittisina päätöksentekijöinä tässä erityinen vastuu. Näin. Ja nyt kuka ministereistä kokee? No, pääministeri antaa. Arvoisa puhemies, mielestäni kun me puhumme ihmisistä, jotka täällä Suomessa ovat, ei ketään kohtaan, ei minkään kielisiä ihmisiä kohtaan, ei minkään taustaisia ihmisiä kohtaan saa osoittaa minkäänlaista vihamielisyyttä, väkivaltaa, uhkailua tai muutoin ihmisarvoa loukkaavaa toimintaa. Tämä pitää olla hyvin selvä. Suomeen ei tällainen asenne mahdu, ja tämä pitää olla hyvin kirkas niin meidän kouluissamme, päiväkodeissamme kuin yhteiskunnassa muutoin. Samanaikaisesti meidän on nähtävää, että on myös ymmärrettävää ja selvää, että kyllä ihmisten asenteet niin Suomessa kuin Euroopassa muutoin Venäjää kohtaan, Venäjän hallintoa kohtaan, Putinia kohtaan, maata kohtaan ovat kiristyneet. Ja aivan syystä sen vuoksi, että Venäjä käy aggressiivista hyökkäyssotaa Ukrainassa. Tässä meidän pitää olla hyvin selkeitä, meidän pitää olla selkeästi ja vahvasti Ukrainan tukena niin kauan kuin on tarpeen. Mielestäni tämänkin yhtenäisyyden vaaliminen on yksi meidän tärkeimmistä tehtävistä näinä aikoina. Valitettavasti näyttää myös siltä, että monissa maissa tämä yhtenäisyys, tuki Ukrainalle on alkanut murentua, ja Suomi pitää vahvasti huolta siitä, näin, että tämä tuki pysyisi vahvana. Ja nyt edustaja Wallinheimo. Arvoisa puhemies, palataanpa hetkeksi siihen pääministerin vastauksen näistä humanitaarisista viisumeista. Eli mikäli itärajalle alkaa ilmestyä suuria määriä humanitaarista viisumia tai turvapaikkaa hakevia poliittisia pakolaisia, kuten esimerkiksi liikekannallepanoon osallistumista vastustavia venäläisiä ja reserviläisiä, miten te hallituksena siihen reagoisitte? Näin. Ja nyt ministeri Mikkonen siellä. Arvoisa puhemies, Suomessa on aina mahdollisuus hakea turvapaikkaa, ja silloin jos näin tehdään, niin nämä hakemukset yksilöllisesti tutkitaan, aivan niin kuin normaali käytäntö on. Meillä tällä hetkellä venäläisten turvapaikkahakijoiden määrä on
noin reilu 400 ollut tämän vuoden aikana. Se on itse asiassa sitä samaa suuruusluokkaa, mitä meillä on ollut aiemmina vuosina. Silloin kun sota syttyi, niin tämä näkyy, että jonkin verran turvapaikanhakijoita Venäjältä meille tuli, mutta kaikki hakemukset yksilöllisesti tutkitaan ja selvitetään. Ja meillä on hyvä muistaa, että normaalistihan meillä rajanylitysliikenne on ollut varsin vilkasta, että meillä on rajavartiolaitos hyvin varustautunut siihen, että pystyy suuriakin määriä käsittelemään ja huolehtimaan, että esimerkiksi tulijat, niin kuin tänä päivänäkin, tulijat erikseen rajalla myös jututetaan ja varmistetaan, että kukaan heistä ei ole turvallisuusuhka. Ja tätä tehdään, vaikka ihmisellä on jo viisumi olemassakin. Ja myös viisumia haettaessa näitä turvallisuusasioita painotetaan. Ja itse asiassa nyt muuttunut tilanne on johtanut siihen, että 6 kertaa enemmän täynnä. Näitä evätään turvallisuusriskin takia. Seuraavaksi edustaja Puisto. Arvoisa puhemies, tilanne on hyvin vakava ja en sitä kyllä tunnu huomaavan sisäministerin puheista aina. Pääministeri sanoi aikaisemmin, että toimia tehdään rajaturvallisuuden eteen ja viestiä on välitetty myös ministeriöihin. Edustaja Mari Rantanen otti hyvin esille aikaisemmin tämän rajavartiolain pykälän 16. Ja tässä yhteydessä haluan kiinnittää huomiota siihen, että meillähän on eduskunnassa jo nytkin hallituksen esitys niin kutsutusta rajamenettelystä. Se on yksi työkalu, mutta sekin on tärkeä. Siinä on ideana se, että tilannetta voidaan ainakin hallita siten, että osa rajan yli tulleista turvapaikanhakijoista voidaan ohjata tiettyyn paikkaan ja velvoittaa olemaan siellä ilman, että heillä olisi pääsyä sisämaahan ja kauttakulkuliikenteeseen. Ongelmana on nyt kuitenkin se, että tässä esityksessä luotetaan liikaa siihen henkilöiden haluun pysyä siellä alueella. Ja nyt kysyisin pääministeriltä, että kun te olette sanonut, että toimia tehdään ja tiukennuksia, niin onko teidän ja onko hallituksen kanta nyt se, että tässä rajamenettelyssä voidaan ottaa liikkumisrajoitukset käyttöön maksimaalisesti? Nyt. Ja sisäministeri Mikkonen. Arvoisa puhemies, me toimimme niin, että haluamme varmistaa Suomen turvallisuuden. Meidän turvallisuusviranomaiset koko aika ovat hereillä, he tarkkailevat muuttuvaa tilannetta ja he esittävät tarpeellisia toimia, joita me hallituksena sitten otamme käyttöön, jos tilanne sen vaatii. Tästä me pidämme kiinni ja sen takia esimerkiksi tässä nykyisessä tilanteessa niin turvallisuusuhkaa täytyy tarkkailla eri tavalla eilisen Venäjän ilmoituksen jälkeen. Mutta tämä rajamenettely, minkä edustaja nosti esille, sehän perustuu EU:n direktiiviin. Suomessa ei ole aiemmin otettu sitä käyttöön, mutta nyt me otamme sen käyttöön. Se on yksi keino valmistautua siihen, että jos tulee suuria määriä turvapaikanhakijoita, niin nimenomaisesti he jäävät silloin sinne rajan läheisyyteen, eivätkä pääse siitä muualle maahan. Ja tämä on yksi keino hallita mahdollisia tällaisia uhkatilanteita. Ja me tarvitsemme toisaalta keinoja hallita tilanteita. Me tarvitaan niitä varmistuksia siitä, että toimimme turvallisuusviranomaisten ohjeiden mukaan lainsäädäntömme mukaisesti silloin, jos on tarve näin kiristää erilaisia ja nyt vielä tästä aihealueesta edustaja Östman. Arvoisa puhemies, on varmaan perusteltu, että asioita selvitetään, mutta tosiasia on se, että pitkästä sodasta huolimatta Suomen hallitus sallii edelleen venäläisturistien pääsy yli rajan. Samaan aikaan Suomessa voi olla ukrainalaisia, jotka ovat tulleet Suomeen ennen sotaa ja ovat nyt vaikeassa asemassa. Jos esimerkiksi ukrainalainen sairaanhoitajaäiti on hakenut oleskelulupaa työntekoa varten itselleen ja 5 alaikäiselle lapselleen, vaaditaan pelkästään lasten osalta tuloja 1500 euron edestä kuukaudessa nettona. Koko perheen oleskelulupaan ei sairaanhoitajaäidin palkka siis riitä. Olisi inhimillistä, että sodan jatkuessa ukrainalaiset saisivat hakea työperäistä oleskelulupaa ilman, että heidän täytyy alaikäisten lasten kohdalla täyttää toimeentuloedellytystä. Miksi lapset nähdään lyhytnäköisesti vain kulueränä? Näin, ja ministeri Mikkonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, todella meillä Suomeen on saapunut noin 40 000 sotapakolaista Ukrainasta, ja he ovat saaneet kaikki tilapäisen suojelun statuksen. Ja me olemme päättäneet, että koska näkymä Ukrainassa on
tulevaisuuden suhteen tällä hetkellä se, että todennäköisesti sinne on vaikea pian palata, niin tätä tilapäisen suojelun direktiiviä käytetään niin, että automaattisesti tämä tilapäisen suojelu jatkuu siitä elokuun 8. päivästä vuodella eteenpäin, jotta se ei vaadi erillistä byrokratiaa ihmisiltä. Mutta siinä kohtaa, kun on ukrainalainen asunut täällä Suomessa vuoden ajan, ja hän haluaa jäädä tänne, haluaa pysyvästi tänne jäädä, niin hänellä on mahdollisuus saada kotikunta. Ja tähän me myös valmistauduimme niin, että tuo siirto olisi mahdollisimman sujuvaa silloin, kun se tulee ukrainalaisten kohdalla eteen. Ja siinä teemme yhdessä muiden ministeriön kanssa työtä, jotta se olisi mahdollista niille ukrainalaisille, jotka näin haluavat tehdä. Näin. Ja nyt, arvoisat edustajat, siirrymme seuraavaan laajempaan aihealueeseen.